Kuka lähtee pelaamaan golfstudiolle golfia tänään? Mä olisin just varaamassa aikaa. Hep. Miten te aina jaksatte sitä golfia? Ja keskellä talvea. Tulisit joskus mukaan, niin näkisit kuin hauskaa se on. No katsellaan sitä golfia sit vaikka niinku kesällä ulkona uudestaan. Ei kun ihan oikeesti, lähden mukaan. Tarvitaan yksi peluri. Tänään on joukkuepelit. Me tarvitais oikeesti vielä yksi mukaan. Piru vie. Jos sitä nyt tän kerran... Kyllä mä tuun. Yllättävän kivaa hommaa tää golfi tälleen keskellä talveekin. Jep, etenkin kun vie jätkien rahat. Kiitos. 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 Kiitos.